Ja sama miten teet, mut se kuvataan. No, ei, kannattaisiko hakea se nyt? Ei vittu! Ei tää on mahdollista! Ei vittu! Vitun samppaa! Avaako se sepalusta, että sä kuset sinne päälle? Mä ajattelin pestä. Ei mitään hätää. Vittu mikä vonkaa! Vittu! Vähän taisteli vastaan, jumala! Ainakin 8 kilon, kun Samppa ei edes yrittänyt. Pieni liike ranteella ja kas kumma ei mennyt ihan. Oh. Mä nartan niin paljon, että tästä ei tuu mitään. Niin sinne mä yritänkin. Ah! No niin, näin se menee. Ai vittu, siihen jalat katki. Kaikki eri tyylejä nähtiin.